millaista oli elämä 80-luvulla. No kato, silloin ala-asteella niin me kerättiin proset lätkäkortteja. Ja sitä ei sanottu sitä ilmiötä heittää ilmiöksi, mutta mä nyt nimitän sitä sellaiseksi, että kun tuli tarpeeksi dupeja, eli että oli niin kuin monta samaa, niin ne kerättiin semmoiseen isoon pinoon ja sit yksi lähti välitunnilla juoksemaan silleen, että kaikki muut seurasi perässä ja sit se heitti lätkäkortit isolla eleellä ilmaan ja sitten niitä kerättiin sieltä lattialta. Ja tosiaan oli vain yksi puhelin ja siihen vastattiin silleen trrr, se oli semmoinen vihreä mötikkä ja sitten trrr, trrr, trrr. Ja sitten siihen vastattiin silleen rannalla ja sitten ketä nyt pyydettiinkin puhelimeen, niin piti aina pyytää. Ja saatikka, että jos puhelin oli käytössä, niin netti ei voinut käyttää. Ja jos netti oli käytössä, niin mun mielestä puhelin tuuttaisi varattua. Ja netti oli vähän semmoinen, että mitähän mä sanoisin, että mä en valehtelisi liikaa. Joku yksi biisi hommata netistä saattoi kestää. Mikä olisi realistinen? 3? Voisiko olla 3 tuntia? Onkohan se jo liioittelu? Ainakin elokuvissa kesti koko yö, jos sellaista harrasti. Ja netti tulikin taloon vasta 20-vuotiaana sitten semmoinen. Ja mä muistan ikuisesti, kun netti tuli, niin mä olin niin onnellinen, että mä menin nukkumaan tietokoneen viereen nytkin. Nykyään mä nukun aina tietokoneen vieressä, niin ehkä se oli semmoinen, että se vähän niin kuin enteili tulevaa, että nukkuu siinä tietokoneen vieressä. No sit mä muistan niin kuin, se on outoa, kun mä muistan kyllä täsmälleen, kun meillä oli silleen kerrostaloja 1, 2, 3, silleen ti, niin totta kai mä muistan ainoastaan sen, mä pystyn edelleen nimeämään ne kaikki tyypit, mutta tuolta rapusta sai Megamanin lainaa, tuolta rapusta sai Final Fantasyn lainaan, ja sitten kolmannesta rapusta ei saanut muistaakseni mitään pelejä lainaa. Jokaisessa rapus oli joku tyyppi, ja sitten jokaisen tyypin kanssa oli tietynlainen dynamiikka. Yhden kerran jouduin niinku tappeluun, ja mä muistan, en mä uskalla sanoa se, olisi kiva sanoa se nimi, koska sillä oli hauska nimi, mutta kerran jouduin flydikseen, ja se pystyi ottaa mua tukastakin ja vetää polvella päähän, mutta se oli semmoista niinku leikkitappelua, ja sit se laittoi mut itkemään, mutta sit mä vaikka mä itkin ja se veti mua polven päähän, niin sit mä vaan ylipainoon ylivoimaa työnsin sen ruusupuskaan ja hakkasin sen sinne. Ja sit mä aloin itse itkemään vielä enemmän, kun mä pelkäsin, että sille oli käynyt pahasti. Niin se asui siellä yhdessä rapus ja kaikki niinku tyypit ties, että niinku missä rapus asuu kukakin, niin mistä sai mitäkin pelejä lainaa. Ja jos mun piti mennä naapuriin, niin mä aina kiivettiin se rappukäytävä alas. Mentiin siitä kellariovella, olikohan silloin saattoi olla toi rappukäytävän ovi erikseen. Ja sori, mun pitää vielä mainita, että silloin oli lyhyet hiukset, niin mä en voinut counteroida, että mä en voinut vetää polvea päähän, niin sen takia se hakkas. Mutta aina kun piti mennä lainaa pelejä, niin mentiin rapusta alas. Kellarin kautta keskimmäisessä rapussa oli pommisuoja. Pommisuojassa oli jättimäinen teräsovi. Ja siitä kun kiivesi sinne pommisuojaan kun meni, niin siellä oli perällä vielä semmoinen, mistä laskeuduttiin tikkaita alas. Ja siellä oli semmoinen kyyrykäytävä. Silleen, että sinne ei uskaltanut mennä, mutta siellä niin kuin näkyi roskia. Tiedätkö, että joku on saattanut pitää sitä niin kuin dwelling placeina, että se on voinut asua siellä. Ja se oli lapsuudessa aika mielenkiintoista, että pystyi niin kuin psyykkaamaan itseään. Nykyään ihminen ehkä psyykkaa itsensä raivon partaalle, mutta silloin
lapsena tarinat, joita me kerroimme itsellemme, niin pystyimme niinku pelottelemaan, että mikä tuolla asuu, tai sama tunne, kun oot kävelemässä himaa. Ja sitten tuleekin pelkoja, kun metässä on pelottavaa, sitten oikein mielikuvitus alkaa ruokkia sitä pelkoa, sitten on pakko lähteä juokseen kotiin. Niin. Anyways, sit mä oon joskus pilkannut tai ajatellut ivalliseen sävyyn, esimerkiksi jos jollain oli ennen minun aikaani pelkkiä käpylehmiä. Niin meilläkin oli tietysti heittotähti, oli semmoinen pellinpala, mikä oli vähän niin kuin peen muotoinen, mutta siinä ei ollut sitä peen reikää, eli se oli titti. Niin niitä sitten heiteltiin. Ja sitten ritsanpaukut oli niin kuin semmoisia uunmuotoisia, kovaa, hankalasti taipuvaa sähköjohtoa tai jotain. Ja sitten niitä ammuttiin silleen, tju. Ja sitten tietenkin ammuttiin kuminauhoja silleen, tju. Penaali saattoi olla Transformers, että siinä oli levitettävät ne kädet ja ne, jokainen käsi oli niin kuin lokero. Ja aika paljon oli sitä, että voiks olla. Niin mä en muista, että oliko se silleen, että tuutko leikkimään vai mitä, mutta tämmöiset keskustelut, niin niitä ei, meillä ei ollut semmoista tämmöistä niin, kuin niin hyvässä kuin pahassakaan, että sitten jos piti lähteä leikkimään, niin se vaati vähän akrobatiaa. Piti aina soittaa. Isähän sieltä vastasi. Ja sitten se pyysi aina lapsuuden ystävää puhelimeen. Ja kerrankin mä muistan, kun lähti vähän lapasesta. Mä en muista, mikä Super Nintendon julkaisuvuosi oli. Mutta sitten kun Super Mario World tuli, niin mä menin niin innoissani seuraavana aamuna mun parhaan kaverin ovelle pimpottelemaan, että sen isä tuli sieltä unenpöppörössä, että sekään ei ollut lähtenyt vielä töihin. Ja joo, Jukka nukkuu vielä. Mä olisin halunnut vaan mennä pelaamaan Super Nintendo heti. Ja pelejä oli. Pelejä oli muutamia. Ja myös isä pelasi. Isä pelasi semmoista peliä kuin Silent Service. Onko kakkonen? En tiedä, Nintendo 8-bittisellä. Sitten mä muistan, kun mä ajoin tai olin takapenkillä autossa, niin yksi parhaita tunteita oli se, että ulkona sataa ja sä oot just saanut sun uuden Ghostbusters-lelun. Eli mun tapauksessa se oli sininen H2O-niminen kaksiosainen mörkö. Haamujengi mörkö sillä oli ilmeisesti joku, että sä puristit sen veden alle, niin se pystyi ruikkiin vettä tai jotain. Ja se Mazdan takapenkillä istuminen sillä tavalla, että sulla on se uuden lelun tuoksu siinä käsissä, niin se on yksi semmoinen vahva muisto. Ja miksi mä kerron näitä näin monta kertaa, näitä samoja tarinoita, niin mä rakastin, kun eräs mun amerikkalainen nettityyppi, jota mä subaan, niin jakso muistella menneitä, niin sen takia mä ajattelin, että menneitä on välillä kiva muistella. Ja myöskin se, että kun autolla sitten isi aina ajeli paikkoihin, niin siellä tuli herkästi matkapahoinvointia. Ja rööki tietenkin palo siinä kuskin puolella. Ja siellä muistan aina, että oli heikotti, varsinkin kuumana hellepäivänä. Kuumana kesäpäivänä saattoi vähän heikottaa siellä auton takapenkillä. Sitten välillä, jos isille piti mennä ostaa krapulajaffat, niin sitten se antoi kato taskun täydeltä kolikoita, niin sitten piti mennä ostaa irtokarkkeja. Joku karkki saattoi maksaa 30 penniä, toinen saattoi maksaa 10 penniä. Muista edelleenkin, että ne värikkäät tiikerin penikset, semmoset, ne on vähän niinku tumman ruskeita ja tumman oransseja, missä on ne poikkiviivat. Ne on vähän niinku Lontoon rakeita, niin niitä mä aina ostin 10 markalle, eli niitä saisi 100. Mitenköhän ne kiskojen tyypit jaksoi aina ottaa sen kauhan ja laskea, että vaikka et markalla 16, kun siinä oli siinä ikkunassa, siinä kioskin ikkunan päädyssä näky ne kaikki namitörpöt silleen pääty katsojaan päin ja siinä numero, niin sit sä pystyit siitä sanomaan sille
tiskille, että mä haluun 16 markalla, ja sit sä niinku luettelit ne, ja sit se joutuu aina käydä laittaa sille. Varmaan aika monta kertaa päivän aikana täytteli. On ollut kova työmoraali näillä entisillä kioskinpitäjillä. Ja sitten oli outo, kun oli se namusetäkriisi silloin. Ja totta kai me lapsina niin kuin kehitettiin sitten semmoinen tarina, että tuolla asuu namuseta. Ja sitten me niin kuin matkustettiin metsiin etsimään kaikenlaisia merkkejä siitä asumuksesta. Ja välillähän löytyi, että toi on muka rikottu teltta tai jotain. Ja sitten pystyttiin sillä tavalla pelottelemaan toisiamme. Mä en tiedä, mistä se namusetäkriisi oikein silloin sai alkunsa, mutta olisiko se ollut se jotenkin siihen jammuun sidoksissa. Niin sitten kuljeskeltiin siellä metsissä seikkailua etsien. eli tänne ei saa mennä, niin tänne ainakin sitten mennään. No, tämä on varmaan universaalia, mutta edelleen mun muistoni yläasteelta, että syksymällä sitten lähdettiin tallustelemaan luokkaretki henkisesti etsimään sieniä. Ja se mun sen aikainen biologian maikkani opettajani oli vähän semmoinen omalaatuinen, että se oikein esitteli meille, että laittoi nokkosta vähän kielen alle, että ei tämä nyt polta, jos näin tekee. Ja siis porukoita oli, ja joskus pelattiin Nintendo, vasta myöhemmin kun tuli Street Fighter, niin sit vasta oli semmosia kivoja illanistujaisia, ja sitten myöhemmin ne pelit vaihtuivat roolipeleihin hetkittäin. Mä valitettavasti muistan, mä olin vähän semmoinen ilkikurinen kakara, että jos mulle naapuri oli vaivalla tehnyt semmoisen kynä- ja paperiroolipelin, missä se perustui siihen, että tässä sä voit tehdä mitä vaan, niin sitten mä vaan halusin pissata, eli kusta kaivoon tai kusta örkin päälle tai jotain, ja sitten mä vaan nauroin. Ei tietenkään voi hirveitä odottaa semmoiselta pikkulapselta, mutta olisin voinut ehkä vähän enemmän arvostaa tätä roolipelitekelettä, jonka se naapuri oli valmistanut. Ja muistaakseni samalla naapurilla päästiin ekaa kertaa pelaamaan Space Crusade-lautapeliä. Siinähän meinas silmät tippuu päästä, kun niillä miniatyyreillä oli niin kuin isot aseet ja avaruusharniskat. Ja siellä pahvilabyrintin kaduilla käytävillä juoksenteli semmosia isoja mustia mörköjä. Ja senkin mä muistan ikuisesti, kun sinne naapuriin mentiin. Tai monesta naapurista mä muistan, että syystä tai toisesta nämä hetket aamuhämärissä just ennen koulupäivää, niin ne on jotenkin tallentunut mun mieliin, että mennään sinne naapuriin ja sitten siellä on hirveän hiljasta. Ehkä joku puoliso nukkuu vielä eikä ole mennyt töihin. Yksi valo valaisee, semmoset natisevat rautakehikkoiset oudot tuolit. Mä haluaisin piirtää, mutta siinä on niinku sillä sellainen keltainen verkko. Vähän niin kuin se olisi bambuu, mutta ei kuitenkaan. Ja sitten se menee tälleen rautakehikko ja sitten sä istut siihen se bambutuolin päälle ja se narahtelee siellä vaimeasti siellä aamussa ja ehkä joku keittää kahvia. Kahvihan ei tietenkään kuulunut minun repertuaariini kuin vasta 20-vuotiaana. Mutta lihapiirakat kyllä kuuluivat ja näin ne kuuluvat edelleenkin minun lempiruokaani melkein, mutta kyllä se vaan on niin antoisa aamukahvinkaan vetävä lihistä feissiin. Ja sitten se oli kohtalokasta, kun silloin kun oli Nintendo ja lainasit Final Fantasy-pelin, onkohan mä ollut 12-13-vuotias silloin, niin jos laitoit Super Nintendon adapterin, kun se ei toiminut kaikissa maissa, ei kun Euroopan konsoleissa se import-peli, niin siihen piti laittaa se adapteriin se peli ja sitten se adapteri kiinni siihen konsoliin. Niin jos sä laitoit ne jotenkin väärin tai tönäsit sitä väärällä hetkellä, niin pelin batterimuisti saattoi pyyhkiytyä. Ja mullehän se oli erittäin vatsasta ottamisen arvoinen kokemus, kun sai soittaa, nostaa sen vihreän luuri ja se puhelinnumero oli muistaakseni silloin 5-numeroinen. Vasta myöhemmin siihen tuli 4 eteen. Et mun kotinumero oli silloin 489236. Niin, no kuitenkin tuut, kaveri vastaa.
Joo, tästä Final Fantasystä pyyhkiyty seivit, että se oli kyllä niin jotenkin todella pahat tilanteet. Mutta ilmeisesti se ei kauheasti suuttunut. Heillä oli jotenkin todella paljon niitä Nintendo ja Super Nintendo pelejä. Heillä oli jopa semmoinen lisäosa kuin NES-satellite, mikä mahdollisti aivan Iron Man's Offroad-pelissä useamman ihmisen välisen kilpa-ajokamppailun. Huomaatte, että mun muistoni ovat hyvin pelisidonnaisia, vaikka leikkiäkin oli. Pihlisputkia esimerkiksi, että ammuttiin pihlajanmarja ja sittenhän se kauheata vasta olikin, jos se lensi vaikka, jos joku onnistui saamaan sellaisen korvaansa tai jotain muuta semmoista, niin ei helvetti, sekin oli kyllä kauheata. Välillä etsittiin, tai ei etsitty, mutta saatettiin kohdata ampiaispesä. Niitäkin piti karkuun juosta. Ja sitten meillä oli semmoinen sammakkolampi. Varmaan aika monella oli oma versionsa sammakkolampesta. Ja sinne me sitten käyskenneltiin vähän semmoisessa Stand by Me-elokuvamaisessa miljöössä, mutta tietenkin pienemmässä mittakaavassa. Ja etsittiin sammakon kutua ja näin poispäin. Sitten tietenkin myöhemmin, 15 vuotta myöhemmin, se oli jo kuivahtanut se meidän lammikko ja näytti auttamattoman pieneltä, kun taas silloin lapsena se seikkailu oli silleen, että tässä on tämä viidakon keskellä oleva järvi. Nyt jos mä zoomaisin itteni aikuiseksi sinne, niin se olisi vaan sellainen pieni. Ja läheisellä jäähallin parkkipaikalla oli aina ilotulitus uutena vuotena. Nostettiin Kiinan pommeja, eli semmosia suunnilleen tämän kokoisia, mitä sai 8x1 paketti ja sitten vissiin 52 pakettia, eli se oli semmoinen tämmöinen. Ja ne jysähti kovaa ja niitä ostettiin yleensä niin paljon, että niitä piti seuraavana päivänä mennä Soramoon tulle heittelee silleen, kun niitä oli niin paljon ja ne oli jostain syystä niin halpoja. En sano, että me oltiin financially well off. Että ei, talous oli huono, mutta silti jotenkin niihin paukkuihin piti aina löytää rahaa. Ja nykyään en tiedä. Lähinnä lapsuudessa tai nuoruudessa ehkä eniten kaipaa sitä innostumisen tuntua, mikä tulee siitä, että uusi peli, joku uusi lelu, uusi harrastus. Jaksoin jopa tehdä tietokoneella musiikkia vähän aikaa, mutta nykyään niin aivot on jotenkin niin, ettei se innostuminen enää tunnu samalta. Mutta silti lumottujakin hetkiä voi olla, jos vaan pitää silmänsä auki. Niin se parikymppisenä, 22-vuotiaana, mulle olikin järisyttäviin, kun mä pääsin nettipelien maailmaan. Vuosi oli noin 2003-2004, ja kun mä tajusin, että ne muut sukkuloivat hahmot ei ollut enää tietokonegeneroituja feikkejä, vaan ne oli muita pelaajia, niin silloin kyllä räjähti pää. Koin, että pystyi viimeinkin saamaan sitä hyväksyntää sen kautta. Se on outoa, että mä en ikinä halunnut investoida omaan elämääni, että mä saisin hyväksyntää maailmalla, vaan mä halusin tehdä just sen pappihahmo jonnekin nettipeliin, että mä saisin siellä yhteisössä sitten sen hyväksynnän. Tuntui, että oli paljon parempi, mukavampi loikoilla sohvalla ja antaa käsien tehdä työt, että joku toiston kautta uutta loitsuu vaan. 12 tuntia päivässä hahmo kasvaa ja sit sä oot jotenkin servun tunnetuin priesti tai jotain. Se oli mun unelmani, mitä en tietenkään koskaan saavuttanut edes videopelimaailmassa. Niin se oli jotenkin jännä, että halus vaan jäädä himaa pelaa nettiroolipeliä ilman, että tavoittelis mitään sen suurempaa. Ja fast forward tähän päivään, niin nyt ollaan sitten tämmösiä lattialla makoilevia korstoja ja hengaillaan hyvin tälleen lakonisesti, joku sana. Ja tässä muuta vielä voisi ajatella kertovansa. Kerran, no mä vähän, mä en halua haukkua itteeni paljon, mutta kerran oli sitten miilupartio, semmoinen, että mä nimitän sitä tällä nimellä, että mentiin vanhaan perunakellariin ja siellä pojat oli ollut jo pidempään partiossa ja mä kävin vaan muutaman kerran. Sitten kun mä sain tietää, että
kohta yövytään metsissä teltoissa, niin mä jätin sitten hankkeen siitä omalta osaltani siihen ja en lähtenyt metsään yöpymään. Mutta mikä oli siis erilaista? Hyvin harvoin tuli käytyä omalta osaltani elokuvissa. Mä luulen, että mun ensimmäiset elokuvakokemukset on ollut vasta joskus 13-14-vuotiaana. Leijonakuningas, Turtles 3 ja Mortal Kombat. Siinä on niin kuin ne tärkeimmät elokuvat, mistä mä oon aloittanut elokuvassa käyntiurani. Ja tosi paljon tuli VHS:ltä katsottua leffoja. Nauhoitettua niitä telkkarista silleen ajastimella. Siinä oli semmoinen ruksahteleva paneeli siinä videonauhurissa ja sun piti rukoilla, että miten tää hebrea oikein, että tohon kelloaikaan tolla nopeudella nauhoitetaan. Ja sit sun piti rukoilla, että sä olit jotenkin onnistunut kruk, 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 12, kruk, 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 15 ja sitten, että onko se tänä aamuna 5, että onko se niinku silloin kun päivä on vaihtunut 15 yli vai onko se nyt niinku ensi yönä 15 yli, bla bla bla. Niin sit piti vaan rukoilla, että se ohjelmointi meni oikein. Ja vaikka sä sait elokuvan ajastettua, niin siihen tuli mainoskatkoja. Niin sitten kun sä et ollut itse paikalla painamassa nauhoitusta paussiin, kato kun siinä tuli silleen, sä tiesit, että nyt tulee trynditin mainoslogo, niin sitten sä painat paussiin, odotit ja sitten unpausetit sen nauhoituksen. Niin sitten tavallaan sait editoitua sen mainoskatkon pois siitä. No, oliko tästä tarpeeksi? Aika paljon. Niin, millaista oli elämä 80-luvulla? Kyllähän siihen paljon liittyy just sitä perheiden sisäistä nujakointia, tai siis silleen, että oli varmasti ongelmia ja kaikkea, mutta aika paljon oli myös näitä seikkailuja ja videopelien odottamista, ja niistä oltiinkin sitten täysin haltioituneita. Nykyään haluaisi hirveästi, että grafiikka tekisi vaikutuksen, mutta samalla haluaisi palata hirveästi siihen päivään, kun Super Mario Bros. 1, niin sitten se oli niinku joko silleen, että jouduin aina sanoa kaverille, että voiko se pelaa, että mä saan tulikukka Marion pidetty ekan kentän läpi, että kun multa aina hävissä. Ja en ikinä ollut kovin kaksinen videopelaaja silleen, että tykkäsin kyllä, mutta mä enemmän tykkäsin toistosta ja sinnikkyydestä, kun taas taito on mulle ollut se huonompi, että mä en oo taistelupelit, en pysty. Sitten nämä, mitkä first person shooterit, niin en ole hyvä. Mulle se toisto, tietsä, että jos sä tapat tämän hirviön nyt 12 000 kertaa, niin sä saat jonkun hienon tavaran, niin se ehkä se toisto kiinnostaa. Ei niinkään käden taitojen hommaaminen. Tai jossain pelissä silleen paremmaksi tuleminen. Joo. Kioskit, elokuvat. Kaikkein konkreettisin ero oli se, että meillä ei ollut sitä älypuhelimien tuomaa tämmöistä. Mähän elin 34-vuotiaaksi saakka, että mulla ei ollut älypuhelinta. Ja sitten yhdessä vaiheessa mulla suorastaan tuli oikein traumat siitä, kun messengeri ääni ding, niin se, niin kuin, että älypuhelin oli kyllä virhe. Mahdollisti kaikenlaiset uudet addiktiot ainakin mun omalla kohdallani. Ja mä aika pitkään vastustin sitä. Samoin kuin mä vastustin myös Windows-käyttöjärjestelmää. Et meillähän oli MS-DOS 6.22 ja sitten piti aina CD-pelit, Enter, CD, Day of Tentacle. Eli ei mahtunut kuin muistaakseni 8 merkkiä, eli ne piti aina lyhentää CD-välilyönti DOTT, eli Day of the Tentacle, ja sitten DOTT.exe, Enter. Ja sitten joskus ei riittänyt muisti, niin piti editoida auto-execpat-tiedostoa silleen, että jättää jotain rivejä pois. Mä en muista, miten niin kuin jotenkin pistettiin inaktiivisiksi ne rivit, niin sitten se tietokone käynnistyi eri tavalla, jättäen sulle resursseja käyttöön jostain muualta. Sitten sulla oli ehkä tarpeeksi muistia ajaa ne pelit. Ja pelien kopiointi, löytäminen ja saavuttaminen tapahtui tietenkin disketeillä. Yhteen diskettiin mahtui 1,4 megaa tilaa, ja joskus peli saattoi viedä 12 diskettiä. Sitten piti pyöräillä aina kaverille. Ja sitten kun pyöräili himaa, niin saattoi kaatua. Ei, mä muistan vaan yhden kerran, että ei se nyt silleen, että kaadutaan regularly. Mutta kaaduin. Ja sitten yksi disketti meni rikki. Niin sitten se peli oli tavallaan siinä.
Ja vaikka olisikin ollut netti, niin netti oli aika hidas mulle, ainakin aika pitkään. Muistan, että 50 kilotavua oli se siirtonopeus, sit kun päästiin kiinteän netin maailmaan. Ja puhelinlaskut olivat hirveitä. 2000 markkaa, jos viipyi koko yön MB-netin mikrobittilehden chatissa juttelemassa. Siellä oli semmoinen kuin S-modem. Protokollaksiko sitä kutsutaan? Ja sitten se meni aina sinne chattiin ja siellä oli muita ihmisiä. Ihan niin kuin, toisille se oli Kissin chatti, mihin toiset meni MP-nettiin ja minne lie keskustelemaan. Mulla oli myös yksi kirjeenvaihtokaveri. Se ei muistaakseni kestänyt kauan, mutta jäi mulle semmoinen pieni stäkki kirjeitä siitä. Ja... niin. Nykyään tuntuu, että meillä on kaikki, mitä lapsena olisi halunnut haaveilla. Että on tämmöinen palatsi ja telkkarit ja konsolit, mutta silti ei jaksa miettiä mitään muuta kuin omaa jaksamattomuutta ja juoda ja kyräillä internetissä. Tuntuu, että poikaversio minusta lapsi vähän nuhtelisi, että eikö mennä pelaamaan, eikö tämä ole siistiä, kato mitkä grafiikat, mutta ei silleen. Silti vaan tämmöinen old bitter bastard vaan makaa lattialla eikä tee mitään. Fuck. Milloin tästä tuli tällaista? Kyllä sen tietää suunnilleen, milloin siitä tuli semmoista, mutta koska tämä olikin vanhojen muistelu elokuva, niin sen takia mä en pitkitä tätä tarpeettomasti tämän enempää. Ei muuta kuin kiitos, että katselitte ja nähdään taas pian. Moi moi.